Päivän evankeliumiteksti on kirjoitettuna Luukkaan evankeliumin 2. lukuun. Nouskaamme näitä pyhiä sanoja kuulemaan. Ja kun tuli päivä, jolloin heidän Mooseksen lain mukaan piti puhdistautua, he menivät Jerusalemiin viedäkseen lapsen Herran eteen, sillä Herran laissa sanotaan näin. Jokainen poikalapsi, joka esikoisena tulee äitinsä kohdusta, on pyhitettävä Herralle. Samalla heidän piti tuoda Herran laissa säädetty uhri 2 metsäkyyhkyä tai kyyhkysen poikaa. Jerusalemissa eli hurskas ja Jumalaa pelkäävä mies, jonka nimi oli Simeon. Hän odotti Israelille luvattua lohdutusta ja Pyhä Henki oli hänen yllään. Pyhä Henki oli hänelle ilmoittanut, ettei kuolema kohtaa häntä ennen kuin hän on nähnyt Herran voidellun. Hengen johdatuksesta hän tuli temppeliin ja kun Jeesuksen vanhemmat toivat lasta sinne tehdäkseen sen, mikä lain mukaan oli tehtävä, hän otti lapsen käsivarsilleen, ylisti Jumalaa ja sanoi, Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet kaikille kansoille valmistanut. Valon, joka koittaa pakana kansoille, kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelille. Jeesuksen isä ja äiti olivat ihmeissään siitä, mitä hänestä sanottiin. Tämä on pyhä evankeliumi. Armo ja rauha lisääntyköön keskellämme Herramme Jeesuksen Kristuksen tuntemisen kautta. Päivän evankeliumiteksti on suoraa jatkoa tutulle jouluevankeliumille. Samaan Luukkaan evankeliumin 2. lukuun sen loppupuolelle mahtuu myös kuvaus Jeesuksesta 12-vuotiaana temppelissä. Varmasti Jeesuksen lapsuudesta riittäisi paljon muutakin kerrottavaa ja kirjoitettavaa kuin nämä temppelivierailut. Tämä tapahtuma on ilmeisen tärkeä, koska Luukas on sen halunnut nostaa esille. Jeesus on 6 viikon ikäinen. Hänet oli lainalaiseksi ympärileikattu ja nyt hänet tuotiin lainmukaisesti temppeliin. Mooseksen laki määräsi, että esikoispojan synnyttyä äidin piti mennä 40. päivänä temppeliin uhraamaan uhria puhdistautumaan rituaalisesti. Samassa rituaalissa pappi nosti esikoislapsen käsivarsilleen ja esitteli siten sen Jumalalle. Esikoisten pyhittäminen Herralle juonti juurensa siitä, että muinoin Egyptissä Jumala oli surmannut kaikki Egyptin esikoispojat, kun taas Israelin kansaan kuuluvat esikoiset Jumala säästi. Vanhemmat lunastivat lapsen 5 sekelillä ja sitten uhrattiin. Jeesuksen vanhemmat olivat ilmeisen köyhiä, koska he uhrasivat vain kyyhkysparin. Tavallisempaa oli uhrata vuoden vanha karitsa polttouhriksi ja kyyhkynen syntiuhriksi, kuten 3. Mooseksen kirjassa sen luvussa 12 käsketään tekemään. Kyse oli hyvin arkipäiväisestä tilanteesta. Tuommoisissa vaatteissa temppeliin saapuvassa köyhässä perheessä ei ollut ulkonaisesti mitään tavanomaisesta poikkeavaa. Joosef ja Maria olivat matkan vaivoista väsyneitä. Jeesus lapsi varmaankin mietti unta, ruokaa ja märkää vaippaa, kuten 6 viikon ikäiset pienokaiset tavallisesti miettivät. Taivaat eivät auenneet eikä ukkonen jyrähdellyt edes silloin, kun Simeon nosti vauvan käsivarsilleen ja aloitti merkillisen kiitosvirtensä. Eräissä Jeesuksen elämän vaiheessa kyllä outoja luonnon mullistuksiakin tapahtui, mutta usein ei. Ihmeet ja merkit eivät ole ehdoton edellytys Pyhän Hengen toiminnalle. Varsin tavallista on, että Jumala kätkee voimansa heikkouteen. Näin tapahtuu niin Raamatussa kuin meidän arkisessa elämässämmekin. Aurinko paistaa, vaikkei sitä näy. Jumala ei vilkuttele meille pilven reunalta. Hän on valinnut toisenlaisen tavan toimia. Myöhemmässä elämänvaiheessaan Jeesus muistuttaa meitä siitä, että autuaita ovat ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Pelastushistoriallisesti tässä päivän evankeliumitekstissä on kyse
merkittävästä tapahtumasta, josta on useita lupauksia Vanhassa testamentissa. Vanhan testamentin viimeinen luku, eli siis Malakian kirjan 3. luku alkaa sanoilla: minä lähetän sanansaattajani raivaamaan edelläni tietä. Ja aivan äkkiä tulee temppelinsä valtias, jota te odotatte, ja liiton enkeli, jota te kaipaatte. Hän saapuu, sanoi Herra Sebaot. Kuka voi kestää sen päivän, jolloin hän tulee? Kuka voi seistä horjumatta, kun hän ilmestyy? Sillä hän on kuin ahjon hehku, hän puhdistaa kuin vahvin lipeä. Jesajan kirjan 52. luvussa kuvataan juhlallisin sanakääntein, miten Herran kunnia tulisi kerran palaamaan Sioniin. Tämä kunnia palaa nyt Sioniin toisella tavalla kuin ihmiset odottivat. Päivä ei ollut ulkonaisesti mitenkään erikoinen, eikä pienen Jeesuksen kasvoilta todennäköisesti ollut havaittavissa sitä messiaanista ahjon hehkua, josta Malakian kirjassa oli profeetoitu. Herran kirkkaus palasi temppelin Jumalan läsnäolon paikkaan siten, että köyhä pariskunta kantoi porteista sisälle aivan tavanomaisen näköisen lapsen. Tekstissä mainitaan hurskas Simeon, jolle Pyhä Henki oli luvannut, ettei kuolema kohtaa häntä ennen kuin hän on nähnyt Herran voidellun. Luukas ei mainitse Simeonin iästä mitään. Emme tiedä, kuinka vanha Simeon oli, kuinka kauan hän oli odottanut ja miten odotus oli sujunut. Ehkä hän oli jo korkeassa iässä. Raamatun ulkopuolisessa pseudomatteuksen evankeliumissa Simeonin kerrotaan ollen 112-vuotias. Varmaa tietoa asiasta meillä ei ole. Varmaan kuitenkin se, että Simeonin kaltaiselle hurskaalle juutalaismiehelle lupaus, jonka hän oli Pyhältä Hengeltä saanut, oli ainutkertaisen ihmeellinen. Israelin kansa oli odottanut Messiasta tuhansia vuosia, ja tuo odotus oli usein vaikea ja raskasta, kuten esimerkiksi valitusvirsistä voimme lukea. Simeonin omaankin elämän oli varmasti mahtunut ilon ja onnen hetkien lisäksi myös raskaita huolia, koettelemuksia ja epäilyksiä. Koska hän luonnollisesti oli samanlainen ihminen kuin me muutkin, niin hänen sydämensä lienee ollut usein rauhaton, mutta hän ei luottanut sydämen ääneen, vaan sai toivoa tuosta lupauksen sanasta, jonka Pyhä Henki oli antanut. Kristillisessä uskossa on keskeinen sija odottamisella. Usko on luottamista sanan lupaukseen ja sen täyttymisen odottamista. Jumalan lupausten odottaminen on tavallisesti raskasta. Jokainen meistä tietää, että odottavan aika käy kovin helposti pitkäksi. Moni väsyy odottamisen ja lopulta jopa itse elämään. Täyttymättömien toiveiden, unelmien ja odotusten keskellä ihminen tuntee itsensä neuvottomaksi. Jumala rakastaa meistä jokaista ja jo ennen syntymämme kaikki elämämme päivät ovat hänen kirjansa kirjoitetut, mutta siitä ei ole meille vaikeina aikoina välttämättä lohtua, koska meillä ei ole itsellämme riittävästi uskoa Jumalan huolenpitoon, eikä mitään tietoa tulevaisuudesta. Elämme syntisinä synnin turmelemassa maailmassa. Meillä on vain tämä hetki ja usein raskaat muistot, jotka luovat varjoja nykyisyytemme ja tulevaisuutemme. Saattaa olla, että nautinnon hakuisuus ja nykyinen hektinen elämän rytmimme on tehnyt meistä entistä kärsimättömämpiä myös Jumalan edessä. Haluamme, ettei Jumala viivyttelisi rukouspyyntöihimme vastaamisessa. Sielun vihollisen ja petollisen sydämemme syytäessä mielemme epäilyksiä tarvitsemme uskon elämämme vahvistukseksi seurakuntaa ja armon välineitä. Meidän täytyy yhä uudelleen ja uudelleen kääntää katsemme pois omista epäilyksistämme Jumalan sanan varmoihin lupauksiin. Jos saarnan kuunteleminen muuten alkaa tässä vaiheessa väsyttämään, niin voit ottaa viereltäsi virsikirjan ja etsiä sieltä virren 201. Ala tutkia ja rukoilla sitä hengelliseksi hartaudeksesi.
Tuossa virressä on lyhyesti kiteytettynä kaikki se, mistä puhun seuraavat 5 minuuttia. Saatamme ihmetellä, kuinka on mahdollista, että Simeon tiesi pitelevänsä sylissään sitä rauhan ruhtinasta ja Israelin lohdutusta, joka kirjoituksissa oli luvattu. Tuossa pienessä tuhisevassa vauvassa tuskin oli mitään ulkoisia merkkejä hänen henkilöllisyydestään. Teksti kertoo, että Pyhä Henki oli Simeonin päällä ja sen avulla hän tunnisti Kristuksen, joka oli hänen luonnolliselta ymmärrykseltään salattu. Millään muulla tavalla Simeon ei olisikaan voinut tilanteen ainutlaatuisuutta ymmärtää. Usko Jeesukseen ei ole lähtöisin meistä, vaan Jumalan henki tietää, mitä Jumalassa on. Poika ei tunne kukaan muu kuin isä, eikä isää kukaan muu kuin poika, ja se, jolle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Saattaa vaikuttaa hieman sekavalta, mutta olennaista on, että usko on lahjaa. Omasta järjestään ja voimastaan ei Simeon voinut uskoa, emmekä voi mekään. Se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt, sanoi Jeesus Johanneksen evankeliumin 6. luvussa. Armosta Jumala on teidät pelastanut antamalla teille uskon, lisää Efesolaiskirje. Pyhä Henki avaa uskon silmämme evankeliumin välityksellä, kirkastaa Kristuksen ja säilyttää meidät ainoassa oikeassa uskossa. Ilman Pyhää Henkeä ihminen voi tulla tänne messuun, katsella ympärilleen ja todeta, no ei täällä mitään Jeesusta näy. Täällä on vain höynäytettyjä taikauskoisia ihmisiä ja täällä lauletaan kummallisia lauluja sekä lopussa juodaan tilkka viiniä ja syödään pieni keksi. Me, joiden ymmärryksen Pyhä Henki on valaissut, uskomme, että Jeesus on täällä keskellämme ja pääsemme kohtaamaan hänet sanassa ja ehtoollisessa. Ajatelkaapa hetki, miten ihmeellistä olisi pitää sylissä kaikkivaltiasta Jumalaa. Ne teistä, joilla on omia lapsia, ymmärrätte, miten hienolta oman lapsen syliin nostaminen voi joskus tuntua. Suuri ilo täyttää Simeonin sydämen hänen pitäessään sylissään Jeesusta. Pitkällä odotuksella ja kiitosvirteen puhkeamisella on yhteys. Ne, jotka kyynelin kylvävät, riemuiten leikkaavat. Mitä voisimme oppia tuosta suuremmoisesta kiitoslaulusta, jonka Simeon kajauttaa ilmoille Pyhän Hengen vaikutuksesta? Siitä voimme ainakin päätellä, että pelastushistoriallisesti pakanoilla ja juutalaisilla on hiuksenhieno ero. Israelilla oli laissa ja profeetoissa tulevan hyvän varjo, jonka Messias kirkasti, kun taas pakana kansat elivät ennen kristinuskoa sysimustassa pimeydessä. Nyt tuo väliverho on poistettu. Jeesuksessa Kristuksessa on yhdentekevä, oletko juutalainen, kreikkalainen, eskimo tai intiaani. Jos olet ihminen, Jeesus rakastaa sinua ja Raamatun lupaukset kuuluvat sinulle. Armon aurinko paistaa kaikkialla siellä, missä evankeliumia julistetaan. Valitettavasti näyttää siltä, että meidän kansamme on luisumassa takaisin pakanuuden pimeään yöhön, mutta toivottavasti me emme ole niitä, jotka tuo yö saavuttaa. Eläkäämme päivän lapsina, katseet luotuina uskomme alkajaan ja täydelliseksi tekijän, odottaen rohkealla mielellä tulevan maailman elämää. Uskomme muuttuu aikanaan näkemiseksi. Pyhä Henki johdatti minut varsin eriskummalliseen hengelliseen myllerrykseen 7 vuotta sitten, keväällä 2010. Ei ole tarpeen tässä yhteydessä kertoa kaikkia niitä merkillisiä uskomuksia, joita minulla tuolloin oli. Riittänee kun sanon, että uskon elämän alkutaipaleella en ollut vielä teologisesti kovin valveutunut. Vilkas mielikuvitukseni ohjasi uskomuksiani Jumalan sanaa enemmän. Ajattelin lapsenomaisesti, että pimeällä yötaivaalla tuikkivat tähdet, kuu ja aurinko ovat reikiä taivaan kannessa, ja
ja niiden läpi voi luoda silmäyksen takana loistavan kirkkauden valtakuntaan. Pidän edelleen tuosta ajatuksesta, vaikkei se olekaan tämänhetkisten astronomisten tai uskonnollistenkaan totuuskäsityksien mukainen. Sinne kirkkauteen me olemme matkalla pimeyden verhon taakse. Kerran tulee päivä, jolloin taivaan kansi kääritään kokoon niin kuin risainen telttakangas, johon kipinät ovat polttaneet tähtien tapaisia reikiä. Jokainen polvi notkistuu ja kaikki kansat näkevät Herran kirkkauden kasvoista kasvoihin. Voimme jo nyt iloita siitä, että Jeesus on meidät lunastanut ja että meidät on kasteessa puettu Kristukseen ja että Pyhä Henki on tehnyt meidät eläviksi. Tunnetusti emme elä kuitenkaan yksin leivästä, vaan hengellinen elämänliekkimme tarvitsee Jumalan sanan ravintoa, jottei se sammuisi. Emme pääse tuonne tähtitarhojen taakse harppujamme soittamaan ilman uskoa ristin evankeliumiin. Monet hurskaat juutalaiset odottivat Messiasta Simeonin aikana, mutta käsitykset Messiasta olivat vaihtelevia. Useimmat luulivat hänen näyttäytyvän voimassa ja kunniassa. Simeonin odotus oli sellaista kuin psalmin 130 lopussa kuvataan. Minä odotan Herraa, minun sieluni odottaa, ja minä panen toivoni hänen sanansa. Minun sieluni odottaa Herraa hartaammin kuin vartijat aamua, kuin vartijat aamua. Pane toivosi Herraan Israel, sillä Herran tykönä on armo, runsas lunastus hänen tykönänsä, ja hän lunastaa Israelin kaikista sen synneistä. Simeon siis odotti Jumalan kansan lunastusta. Koko maailma on lunastettu Kristuksen ristin kuolemassa ja ylösnousemuksessa. Me emme enää odota lupauksen täyttymistä, vaan saamme iloita siitä, että todellinen valo on tullut maailmaan. Jeesuksen ristin kuolemassa on pelastus kaikille kansoille. Muuta pelastustietä ei ole annettu yhdellekään kansalle. Kaikki maan ääret ovat autuaita Kristuksessa, mutta kaikki eivät vielä Kristuksesta tiedä ja siksi tarvitsemme lähetystyötä. Tekstissä ei kerrota, kuoliko Simeon pian tämän tapahtuman jälkeen, mutta se ei olekaan oleellista. Huomion arvoista on se, että Simeon kertoi olevansa valmis siirtymään ajasta ikuisuuteen. Mitä tarvitaan siihen, että joku sanoo olevansa valmis kuolemaan? Elämän katoavaisuussa monet ihmiset pelkäämään ja se onkin aivan oikein, koska kuolema on hyytävän kammottava vihollinen, joka ei kuulu Jumalan hyvään luomistyöhön. Moni ihminen sysää ajatuksen kuolemasta pois mielestään ja keskittyy elämään täysillä tässä ohikiitävässä elämässä. Emme kuitenkaan löydä tässä maailmassa rauhan satamaa. Kaikki näkyvä on katoavaista ja ajoittaiset onnenhetket pakenevat ja hukkuvat ajan vuolaaseen virtaan. Kirkkoisä Augustinus on sanonut, että sydän on rauhaton, kunnes se löytää rauhan Jumalassa. Onko sinun sydämesi rauhaton? Entä jos kuolisit tänään? Voisitko yhtyä Simeonin kiitosvirren sanoihin ja siirtyä levollisin mielin ajan rajan toiselle puolelle? Simeon tiesi lunastajansa elävän ja se toi hänelle rauhan. Uskossa kuoleman voittajan oli hyvä kuolla. Niin sanotussa Jesajan jouluevankeliumissa, siis Jesajan kirjan 2. luvussa on kirjoitettu: kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuolemanvarjon maassa, loistaa kirkkaus. Jos sinä, rakas ystävä, olet eksynyt synnin pimeään korpeen, etkä näe tuota kaikille kansoille loistavaa suurta valoa, en neuvo sinua tekemään uskon ratkaisua, vaan kehotan sinua kiinnittämään herkeämättä katseesi Jumalan sanan, niin kuin pimeässä loistavan lamppuun, kunnes päivä valkenee ja kointähti koittaa sinun sydämessäsi. Sanallansa Jumala kutsuu sinua pimeydestä ihmeelliseen valkeuteensa.
Pyhän hengen valaisemana oivallat kuuluvasi siihen langenneeseen, kadonneeseen ihmiskuntaan, jota ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan. Saat luottamuksen siihen, että Jumalan lupaukset kuuluvat joka päivä sinullekin menneisyydestäsi, nykyisyydestäsi, tulevaisuudestasi ja vaihtuvista tunteistasi riippumatta. Se todellisuus, jonka keskellä sinä olet, elät ja murehdit, on ristin evankeliumin todellisuus. Ei ole olemassa yhtään ihmistä, jonka edestä Jumala ei olisi rakkaudessaan uhrannut ainoa poikansa. Pyhällä verellään ja viattomalla kärsimisellään ja kuolemallaan Jeesus Kristus on lunastanut sinutkin tuomitun ja kadotetun ihmisen synnin, kuoleman ja perkeleen vallasta. Tämä on varmasti totta. Tämän ilosanoman saat uskoa todeksi siltä istumalta ja jokaisena kompastelevan elämäsi hetkenä. Jos olet nähnyt Jeesuksen Raamatun sanassa, voit sanoa kuten Simeon. Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä sanasi mukaan, sillä minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka sinä olet valmistanut kaikille kansoille. Kuoleman uhka on yltäsi väistynyt. Jeesus Kristus on ylösnousemus ja elämä, se joka panee toivonsa häneen, elää vaikka olisi kuollut. Aamen. Nouskaamme ylistämään kolmiyhteistä Jumalaa apostolisen uskontunnustuksen sanoin.